Triple Freezer, noppapelien kuningas. Pelin tavoite. Pelaajat kilpailevat vuorotellen 3 nopan heitolla. Ensimmäinen pelaaja, joka saavuttaa 90 pistettä ja sen jälkeen heittää 9 pistettä tai enemmän, voittaa pelin. Nopat ja areena. Triple Freezer-peliä pelataan 3 erityisellä Freeze-nopalla ja Triple Freezer-noppa-areenalla. Nopassa on numerot 1-5 ja 6. sivulla lukee Freeze, joka on pelissä arvoltaan 6. Areenan keskellä on 16,5 senttimetriä halkaisijaltaan oleva pisteympyrä ja kulmissa Freeze-alueet. Heittäminen. Pelaajat heittävät 3 noppaa samanaikaisesti vuorotellen. Heitto suoritetaan areenan ulkopuolelta 1 kädellä. Nopat sekoitetaan ennen heittoa ja pelaajalla on 6 sekuntia aikaa heittää. Jos pelaajan käsi on heittoalueen sisäpuolella, heitto hylätään. Jos yksikin noppa jää areenan ulkopuolelle tai pelaaja koskettaa areenaa heittäessään, niin heitto hylätään ja pelaaja saa 0 pistettä. Heitto katsotaan päättyneeksi, kun nopat ovat pysähtyneet. Aloitus. Peli aloitetaan heittämällä 3 noppaa vuorotellen. Pelaaja, jonka nopat tuottavat suurimman summan pisteympyrässä, aloittaa pelin. Tasatilanteessa heitto uusitaan. Pisteiden keräys. Aloitusheiton voittanut pelaaja aloittaa. Pelaajat heittävät vuorotellen, tavoitellen 90 pistettä. Vain pisteympyrässä olevat tai sen viivaa koskettavat nopat lasketaan. Esimerkki. Jos nopat 1 ja 2 jäävät pisteympyrään, pelaaja saa 3 pistettä. Triplat. Triplat on tilanne, jossa kaikki 3 pelaajan heittämää noppaa jäävät pisteympyrän sisälle tai koskettavat sen viivaa. Tässä tapauksessa pelaaja saa kaikkien 3 nopan silmälukujen summan tuplana. Esimerkki. Jos pelaaja heittää nopat 5, 4 ja 2, on niiden summa 11. Triplat-tilanteessa tämä luku kerrotaan 2 ja näin ollen lopullinen pistemäärä on 22. Tripla-triplat. Tripla-triplat on tilanne, missä kuten triploissa pelaajan kaikki 3 noppaa pysähtyvät pistealueen sisälle tai koskettavat sen viivaa, mutta tästä eroten kaikkien noppien silmäluku on sama, esimerkiksi 4, 4 ja 4. Tässä tilanteessa pelaaja saa täydet pisteet eli 90, johon pisteiden lasku päättyy ja pelaaja heittää seuraavalla vuorollaan voittoheittoa. Mikäli silmäluvut ovat 1, 1 ja 1, pelaaja menettää kaikki tähän asti keräämänsä pisteet. Tämä sääntö ei koske voittoheittotilannetta, jolloin pelaaja on jo saavuttanut 90 pisteen rajan. Tilanteessa, jossa kaikkien 3 nopan silmän luvut ovat freeze, pelaaja voittaa erän välittömästi. Freeze. Mikäli noppa, jonka silmäluku on 6, pysähtyy johonkin areenan kulmissa sijaitsevista freeze-alueista tai koskettaa sen viivaa, pelaajan on huudettava freeze. Tämän jälkeen hän saa päättää, ottaako pisteympyrässä olevat pisteet vai heittääkö uudestaan 2 muulla nopalla, jättäen freeze-nopan paikoilleen. Mikäli pelaaja saa uusinta heitollaan 1 nopan pistealueelle, saa hän kokonaispistemääräksi kulmassa olevan freeze-nopan 6 ja pistealueen nopan summan, esimerkiksi 6 plus 2. Jos pelaaja saa molemmat nopat pistealueelle, lasketaan freeze-nopan arvo 6 kaksinkertaisena ja siihen lisätään pisteympyrän noppien summa. Tässä esimerkissä kokonaispistemääräksi tulee siis 20. Mikäli freeze-noppa poistuu freeze-alueelta tai sen silmäluku muuttuu heiton aikana, heitto hylätään ja tulokseksi merkitään 0 pistettä. Jos 2 noppaa jää freeze-alueelle, pelaaja valitsee kumman nopan jättää areenalle. Voittoheitto. Kun pelaaja on saavuttanut 90 pistettä, hän voi yrittää voittaa pelin heittämällä vuorollaan vähintään 9 pistettä. Voitto saavutetaan, kun pelaaja heittää vähintään 2 noppaa pisteympyrään ja niiden silmäluvut ovat yhteensä 9 tai enemmän. Mikäli pelaaja heittää triplat voittoheittovaiheessa, voittaa hän kaikilla muilla numeroyhdistelmillä paitsi 1, 1, 1 ja 1, 1, 2. Freeze ei ole käytössä voittoheiton aikana.
Triple Freezer. Jos pelaajan kaikki 3 noppaa näyttävät silmäluvun 6 ja pysähtyvät freeze-alueelle tai koskettavat sen viivaa, pelaaja voittaa pelin välittömästi riippumatta pelin vaiheesta. Pistelaskuri. Pisteiden laskussa apuna toimii Triple Freezer-sovellus, joka laskee pisteet automaattisesti oikein. Sovelluksessa on visuaalisesti esitettynä 3 noppaa, jotka vastaavat pelissä käytettäviä noppia. Jokaisen heiton jälkeen pelaaja syöttää kunkin nopan silmäluvun erikseen. Yhteissummaa ei siis syötetä, vaan yksittäiset nopat merkitään erikseen, mikä mahdollistaa sovelluksen tunnistavan esimerkiksi erikoiskertoimet ja pisteiden menetyksen automaattisesti. Esimerkki. Keskiympyrään jäi nopat, joiden silmäluvut ovat 1 ja 2. Tämä merkataan sovelluksen asettamalla noppien arvoiksi 1 ja 2. Tämän jälkeen valitaan End Turn, jolloin vuoro siirtyy seuraavalle pelaajalle. Pistealueen ulkopuolelle jääneet nopat merkataan sovelluksen 0. Freeze-ominaisuuden käyttö sovelluksessa tapahtuu painamalla yhtä nopista. Tällöin numero 6 ilmestyy noppaan korostetusti. 2 muun nopan silmäluvut merkataan normaalisti sovellukseen, jolloin laskuri suorittaa pisteiden yhteenlaskun ja kertoimet. Kertaus. Nyt osaat pelata Triple Freezer-noppapeliä. Tässä vielä tärkeimmät asiat tiivistetysti. Heitä 3 noppaa areenan ulkopuolelta. Pyri saamaan nopat pysähtymään pisteympyrään. Triplat pisteympyrässä antavat tuplapisteet. Triplat samoilla silmäluvuilla antavat joko täydet pisteet 90, suoran voiton tai pisteiden nollauksen. Jos noppa pysähtyy freeze-alueelle ja näyttää 6, voit valita heittää uudestaan 2 nopalla. Jos molemmat osuvat pisteympyrään, saat freeze-nopasta 12 pistettä pisteympyrän noppien lisäksi. Kun olet kerännyt 90 pistettä, yritä voittaa peli heittämällä vähintään 9 pistettä yhdellä vuorolla. Laskuri helpottaa pisteiden seurantaa. Löydät sen ja pelin säännöt osoitteesta triple-freezer.com. Kiitos, että katsoit videon. Hyviä pelihetkiä!